Minä pieni Nalle, pieni Nalle, luppakorva, mietin kavereiden kanssa päiväretkien. Minä haluan lasten pienet Nallet päivän huunit, kun lapset ovat päiväretkissä päiväkodeissa. No joko koulussa tai missä opiskelemassa, me Nallet ollaan täällä kotona kiltisti. Me kaverukset mietimme lämpöisiä hetkiä, koska meidän kultainen emäntä tai isäntä tulee kotiin. On vanhemmat nuo töissä, he miettii työmaalla, miten lapsukaiset voivat koulu- tai päiväretkissä. Me pikkukaverukset mietimme tässä, ootte ihan ahkeroita tuolla koulun penkillä. Päivään kodin tuo keinuhevoset, me kaverukset mietimme taikaa rakkauden. On lämmin sydän alle ystä luppaa korvineen. Me olemme teidän parhaita kavereita. Turvallista päivän alkua päivän taikaa tuo. Me olemme kiltisti täällä kotonamme odottamassa, kun tuutte kotiin jossakin vaiheessa päivää retkiä. Isi ja äiti tuo teille ruokaa, kai mekin saamme osamme rakkauden hellyttää. Niin me kaverukset tässä odotamme teitä kiltisti. Turvasta koulun taikaa päiväkotiretkiä lapsiperheelle tähän arkeen. Hyvää vointia. Toivottavasti nämä kaverukset teidän lapset ja vauvelle tähän arkeen. Olkaa hyvin syöpäosastolla ja muissa. Voi meitä arkeen. Toivottavasti nämä Nallet. On kurja tuo syöpä. Toivottavasti kaikki keskuslapset selviää ja kaikki muutkin. Toivottavasti nämä kaverukset teille tähän arkeen. Voimia jokaiseen lapsukaiseen. Ootte ihanaa väkeä. Toivottavasti Nallen ystävät jokaiselle laamia.